Moikka! Tervetuloa Viivin ja Kainon pääsiäismuskariin. Minä olen Viivi Viulisti. Ja minä olen Kaino Kanneltaja. Lähdetäänkö pääsiäismatkalle? Lähdetään. Silloin ihan ensimmäisenä palmusunnuntaina Jeesus ratsasti Jerusalemiin pääsiäisjuhlille pienellä aasilla. Ihmiset heiluttivat palmunoksia ja huusivat Hoosianna, se tarkoittaa, että auta meitä kuningas. Pian palmusunnuntain jälkeen ilo vaihtui suruun. Jeesus vangittiin ja hän kuoli. Mistä toi ääni kuuluu? Pääsiäisaamuna aurinko nousi. Lintuset lenteli riemuissaan. Se suuri suru vaihtui pian täydelliseen iloon. Jeesuksen ystävät saivat kuulla, että Jeesus on noussut haudasta ja voitti kuoleman vallan. Se oli ilonpäivä ja Jeesus elää tänäänkin. Yeah.